Anna palaa. Nyt ei toinen rauha. Leuka alhaalla. Hyvä, vahva alku. Hyvä. Siellä niin. Sinne just. Koko ajan duuni. Hyvä, Joina. Nyt paino päälle. Remma Karsia. Hyvä. Mene niin. Takaisin perään. Suoria. Hyvä, sinne alas vielä. Suoria. Hyvä. Suorilla sisään ja sitten. Hyvin, päälle vaan. Jaksa, hengitä. Ja töitä. Mennä niin. Hyvä. Kato paikat tarkkaan sieltä. Hyvä. Nosta kädet ylös! Hyvä. Sarjoja. Ei yksittäisiin. Ykkösko. Hyvä. Vain paikkaa. Mene! Hyvä jaksaa. Lento. Hyvä. Kaikki vaan. Sinne niin. Ja nyt loppuu pari Hyvä yhdistellä. Tiia. Mene! Hyvä.